Moi. Ja tervetuloa tähän tämän viikon keinotuolihartauteen. Pääsin taas keinotuoliin istumaan, ettei tarvitse tuolla toimistossa kököttää. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rukoillaas. Rakas Jumala. Kiitos tästä päivästä. Rakkautesi valossa uskallamme askel askeleelta ja päivän kerrallaan vaeltaa kohti sinua. Suo meille rakkautesi iloa. Tuossa kun taas mietiskelin ja funtsin näitä aiheita, että mistä tällä viikolla puhuisin, niin nyt kun on ollut rakkaudesta ja uskosta ja toivosta ja vähän vaikka mistä tässä puhetta, niin ilo tuli mieleen. Mitäs Raamatussa sanotaan ilosta? Mitä ilo meille tarkoittaa? No kun mä sitä etsin sitten tuolta netistä ja kaiken näköistä Raamatusta tietysti, mutta sitten vähän inspiraatioa, niin silmiini sattui Riikka Sydänmaan ajatuksia ilosta, hartaus. Ja ajattelin kertoa teille siitä. Sillä minusta se sopii oikein hyvin tähän päivään. Tämä oli joskus vissiin viime vuonna, kun Riikka oli tämän, oliko se nyt Tampereella, missä hän oli tämän tehnyt. Eli kiitos Riikka kauniista sanomasta. Paavali sanoo kirjassaan roomalaisille, että toivon Jumala täyttäköön ilolla ja rakkaudella teidät, jotka uskotte, niin että teillä pyhän hengen voimasta olisi runsas toivo. Ja niinpä tosiaan Raamatussa puhutaan paljon ilosta ja aivan erityisestä ilosta, suuremmasta ilosta, kuin kukaan saa viinin ja viljan runsaudesta. Eikä se Raamatun keskeinen sanoma on nimeltään ilosanoma. Roomalaiskirjeessä kuvaillaan Jumalan valtakuntaa, että se on vanhurskautta. Niin, vanhurskautta, rauhaa ja iloa, jotka pyhä henki antaa. Kun meidät on kutsuttu Jumalan valtakuntaan, meidät on kutsuttu myös iloon. Ilo on pyhän hengen hedelmää. Jumala on ilon lähde, josta riittää ammentaa. Se ei lopu. Riikka kertoo, että hänestä on hyvä esimerkki, kun opetuslapset ovat Jeesuksen kuoleman jälkeen koolla lukittujen ovien takana. Ja mun mielestä tämä on myös tosi hyvä esimerkki. Opetuslapset on kokeneet tosi järkyttäviä asioita. Ja heitä pelotti. Heitä pelotti, että miten jos heidätkin vangitaan. Ajatelkaa, sitten ylösnousut Jeesus tuli sinne. Ja ilo valtasi opetuslapset. Vaikka tilanne ovien ulkopuolella ei muuttunut, pelon sijaan opetuslapset valtasi ilo. Eli Jeesuksen kanssa mikään tilanne ei ole toivoton eikä mahdoton. Hän voi tuoda taivaallisen ilon kaiken pelon, ahdistuksen, epävarmuuden ja kaikkien vaikeuksienkin keskellä. Niin kuin mitä me nyt eletään tänään. Ja se ilo on jotain ihan toisenlaista kuin mitä maailma antaa. Sen perustana ei ole mikään ohimevä menevä kokemus tai onnenpotku. Niin. Vaan sen perustana on ikuisen Jumalan rakkaus. Eikö se ole ihanaa? Juuri siinä Jumalan rakkaus ilmestyy meidän keskuuteemme.
että hän lähetti ainoan poikansa maailmaan, antamaan meille elämän. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me olemme rakastaneet Jumalaa, vaan siinä, että hän on rakastanut meitä ja lähettänyt poikansa meidän syntiimme sovitukseksi. Sinä, Jumala, olet ilomme lähde. Sinun hyvyytesi rohkaisee meitä. Amen. Rukoillaan yhdessä niin kuin Jeesus meitä opetti. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Olkaa rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Nähdään taas pian. Hei hei.